Mä oon viime aikoina miettinyt tosi paljon tätä yhtä tiettyä asiaa. Ja mä oon oikeesti ymmärtänyt, että tää on niinku oikeesti huijauskoodin menestykseen. Että jos sä saat tän asian kohilleen, niin susta tulee käytännössä automaattisesti menestynyt, sanotaan 5 vuoden päästä. Ja se on se, että sulla on samankaltaisia ihmisiä sun ympärillä. Ja tää kuulostaa sellaiset perustalle, että sä nyt katot jotain kommentteja tai scrollaat jotain toista videoa. Koska tää kuulostaa niin normaalilta tai silleen, että sä oot kuullut tää 100 kertaa, mut sä et oo oikeesti ikin miettinyt tätä asiaa. Koska aina, kun mulla, niin kun, tai vaikka mulla on joku ongelma, tai mä yritän auttaa jotain toista ihmistä, jos se kysyy mut tälleen vinkkejä johonkin, niin aina yksi ensimmäisistä asioista, mitä mulla tulee mieleen, on se, että sulla pitäisi olla, tai sun pitäisi hankkia ystäviä ja läheisiä ihmisiä, ketkä on sua parempia tässä asiassa, ja ketkä ajattelee samalla tavalla kuin sä. Et ihan mikä tahansa se ongelma on. Jos se ongelma on se, että sulla on sun YouTube-videoiden kanssa joku ongelma vaikka. Jos sulla on joku kaveri, joka tekee samaa asiaa, niin se pystyisi auttamaan sua. Jos sulla on joku ongelma, vaikka foodiksessa, jos sulla on joku kaveri, joka on sua parempi pelaa foodista, se pystyy auttamaan sua siinä. Tai ylipäätään ihan mistä tahansa elämän osa-alueessa, jos sulla on ihmisiä, ketkä on sua parempia, tai edes niin kuin, yrittää olla parempia siinä asiassa, niin se auttaa sua tosi paljon. Et jos vaikka sulla on parempi niin kuin, kavereita, joilla on hyvä itsekuri, ja sä teet jotain itse huonosti, ja silloin ne oikeasti sanoo sulle siitä, että hei, niin kuin, toi ei ollut nyt hyvä juttu, toi huonontaa sun elämää. Ja se kehittää sua eteenpäin. Joten jos sä haluut, tää nyt ei liity niin paljon tähän aiheeseen, mä jatketaan kohta. Mut jos sä haluut niinku kysyä mut vinkkiä silleen, että mä vastaan sulle itse tai lähetän sulle vaikka jonkun privaatti videon, niin laita mulle IG:ssä viestiä. Nyt se vihdoin toimii, mä oon aina sanonut näin, mut mulla on semmonen setting päälle, että sä et pysty laittamaan mulle viestiä. Joten laita joonata.lindholm tosta descriptionista löytyy. Ja tilaa myös tää kanava, koska me yritetään saada 10 000 tilaajaa ennen tän vuoden loppuun. Mutta nykyään tälleen netissä on semmoinen kulttuuri, että pitäisi olla yksin ja sun pitäisi saada kaikki itse. Ja se on jotenkin lapsellista tai tälleen, että jos sä pyydät apua ja sä oot kunnon mies ja tälleen, niin sä teet kaikki asiat yksin. Mut toi ei oikeesti totta. Jos sä katsot ihan ketä tahansa menestynyt ihmistä, niin se miksi ne menesty, tai yksi iso osa syy sitä, oli jotkut toiset ihmiset. Jokaisen menestyneen ihmiselle joku valmentaja, mentori, niiden paras kaveri tai joku, joka on auttanut niitä tosi paljon niiden elämässä. Ja sen takia ne kehittyy eteenpäin. Mutta vuosi sitten mä ajattelin just silleen, että mä en halua puhua niin paljon muille ihmisille, aina mä keskityn itteeni, aina mä parannan itteeni ja tälleen, että muut ihmiset voi tehdä ihan miten haluaa. Mutta mä oon ymmärtänyt tämän asian silleen viimeisen ehkä 1,5 vuoden aikaan, 9 kuukauden aikaan. Ja mä oon yrittänyt hankkia mahdollisimman paljon niin kuin, laadukkaita ystäviä, jotka pystyy auttamaan mua eteenpäin ja pystyy auttamaan niitä. Ja me silleen pystytään kehittymään tavallaan yhdessä. Ja sen takia mä oon kehittynyt tosi paljon eteenpäin. Ja missä se johtuu on se, että joka ikinen asia, joka ikinen elämä asialle, mulla on käytännössä joku kaveri, joka tekee sitä mua paremmin. Eli esimerkiksi yksi päivä mä otin kuvan mun selästä. Silleen mä tein tälleen, mä otin kuvan mun selästä, kun mä olin käynyt salilla. Ja mä huomasin, että mun niin kuin, yksi lihas, niin mä en osaa selittää, mä en muista vieläkään mikä se oli, mutta mun kaveri sanoi se mulle, joka on tässä keskellä, niin se toinen on isompi kuin se toinen. Ja mä olin silleen, mitä mä nyt teen? Jos mulla ei olisi paljon kavereita, jotka ajattelee samalla tavalla kuin mä, niin mä olisin vaan silleen, mä en olisi tiedä mitä mun pitää tehdä. Mutta mulla on yksi kaveri, joka on silleen, tosi paljon miettii sali ja tietää oikeasti kaiken siihen saliin liittyen. Tai oikeasti mulla on kaksi, mutta mä laitan sille kuvaa ja mä kysyn, että mikä tää ongelma on, tai silleen, niin kuin mikä tässä on. Ja se sanoi, se on tää lihas, sun pitää tehdä tälleen ja tälleen, että niistä tulee samankokoiset ja tälleen, ja jos se ei toimi, niin kysy täältä. Ja mä oon silleen, mulla on niinku ilmanen niinku fysioterapeutti tässä, joka vaan auttaa mua. Ja samalla tavalla, mä oon esim. Parempi tosi monessa asiassa, tai muutamassa asiassa kuin mun monet kaverit. Esimerkiksi yksi mun kaveri tuli laittaa mulle viestiä, kun se haluaa perustaa sun oman yrityksen. Niin se tuli laittaa mulle, että sulla on yritys, että miten sä hoisit tän. Ja koska mä tiesin ne kaikki asiat, niin mä vaan laitoin sille viestiä, että tälleen se tehdään. Ja mä autoin sitä niin paljon. Joten tän takia on niin tärkeetä, että sun on jokaiselle elämän asialueen, tai silleen, että sun on paljon ystäviä, koska sitten luonnollisesti joku on hyvä jossain, joku on hyvä jossain. Ja on semmoinen sanota, että niinku, ihmiset oppii virheistä, mutta fiksut ihmiset oppii muiden ihmisten virheistä. Koska jos sulla on 10 kaveria, jotka kaikki yrittää tehdä samaa asiaa, niin sä pääset 10 kertaa nopeammin eteenpäin, koska sä huomaat, että mulla on tää sama juttu, mutta tää mun kaveri teki tän huonosti, ja niin mun ei kannata tehdä sitä samaa. Mut jos sulla ei olisi ollut sitä kaveria, niin sä olisit tehnyt sen sama virhe ja tuhlannut vaikka vuoden sun elämästä. Ja me kaikki tietää vaikka se, että sä oot keskimääräinen ihminen niistä 5 ihmistä, kenen kanssa sä vietät eniten aikaa. Mut todennäköisesti sä et haluis olla kukaan niistä 5 ihmisestä, kenen kanssa sä vietät eniten aikaa. Joten nyt on sun aika hankkii paljon parempia kavereita.
Tuot, esimerkiksi yksi meidän kaveri, joka sille mä oon tuntenut sen tosi tosi pitkään, mutta nyt viime aikoina se ei ole ehkä hengannut niin paljon meidänkaan, vaikka se on oikeasti tosi tosi hyvä tyyppi. Mut mä en nyt sano tarkalleen mitä se teki, mutta me oltiin yksi päivä kaupungilla ja se oli silleen tekemässä yhtä asiaa, mistä oikeasti kukaan meistä ei silleen tykännyt. Ja sit kaikki vaan sanoi silleen, että hei, älä oikeasti tee tälleen, älä oikeasti tee tälleen, tosiaan mitä järkeä tälleen. Ja se ei tehnyt sitä asiaa. Eli me annettiin sille niin, niin hyvä semmonen positiivinen ryhmäpaine. Ja koska se on viettänyt enemmän aikaa se joidenkin muiden ihmisten kanssa, jotka yrittää antaa sille ryhmäpaineet tehdä sitä huonoa asiaa. Niin jos se viettäisi enemmän aikaa meidän kanssa, niin se ei tekisi sitä asiaa. Joka vaan todistaa sen, että kuin arvokasta on, että sulla on ihmisiä, jotka oikeasti ajattelee samalla tavalla. Ja just niin kuin suurin osa ihmistä, ketä mä tunnen, ja mä oon tahallaan tehnyt tämän, ajattelee elämästä täsmälleen samalla tavalla kuin mä. Totta kai se on oikeasti tosi tosi vaikea tässä nykymaailmassa löytää samankaltaisia ihmisiä kuin me, jotka yrittää kehittää itseänsä, jotka ei käytä niiden puhelit niin paljon, jotka ei pelaa videopelejä tälleen. Joten sen takia niin kuin mukaan kaverit ei ole silleen täsmälleen tietenkään ajattele samalla tavalla kuin mä. Mutta tietyissä elämäasa-alueissa ne kaikki on mua jossain parempi, joka on oikeasti tosi tosi hyvä juttu. Mutta tähän väliin mut puuttuu yhdeltä elämäasa-alueelta ihminen, joka ei ole parempi kuin mä. Ja se on YouTube. Mulla ei ole ketään muut kaveria, ketä tekee YouTube-videoita. Tai mulla on yksi, joka tekee biittejä, mutta Weird Beats, te voitte mennä muuta katsoa, jos te itse haluatte. Mutta se on niinku täsmä, niinku ihan eri asia, koska se niinku liittyy tavallaan eri asiaan, se ei tee tällaisia samankaltaisia videoita. Mutta jos sä teet YouTube-videoita, jos sä haluat kehittää sun YouTubeen, niin tuu laittaa mulle IGDM, koska mä oikeastaan haluan saada jonkun yhden, tai mahdollisimman monta, mä haluan verkostoitua enemmän tässä YouTubessa, ja sen avulla niinku kehittyä enemmän, koska mulla olisi varmaan nyt niin paljon isompi kanava, jos mä olisin puhunut ihmisten kanssa, jotka on tehnyt samoja virheitä kuin mä tälleen. Joten jos teet samankaltaisia videoita kuin tälleen, laita mulle IGDM, niin me voidaan verkostoitua tälleen. Ja sunkin pitäisi tehdä täsmälleen sama asia. Et yritä hankkia ihmisiä, jotka ajattelee samalla tavalla kuin sä ja on samalla polulla kuin sä, joko oikeassa elämässä tai netissä. Ja jos sä et ole ikin yrittänyt tehdä tätä, niin sä et oikeasti varmaan tiedä miten. Mutta miten sä teet tämän asian on se, että sä meet sinne paikkoihin, missä sun kaltaiset ihmiset kokoontuu. Eli jos sä et vaikka harrasta mitään, tää saattaa olla haastavaa. Mutta jos sä vaikka pelaat foodista, puhu mahdollisimman monelle foodis-ihmiselle. Jos sä vaikka tykkäät käydä salilla, puhu salilla mahdollisimman monelle ihmiselle. Mutta jos teet jotain tällaista outoa juttua, niinku outoa, vaikka YouTube, niin silloin sun kannattaa yrittää löytää netistä ihmisiä, koska vaikka mun koulussa on 1000 ihmistä, mutta varmaan kenellekään muulla ei ole YouTube-kanavaa. Joten se on vähän vaikeet. Joten sen takia sä just näit, mitä mä tein, että mä pyysin sillä alustalla, missä on todennäköisesti samankaltaisia ihmisiä kuin mä, niin jotain ihmistä laittaa mulle viestiä, että meistä olisi parempi kaverit. Ja säkin pystyt tehdä tämän saman, jos sä näet netissä jonkun ihmisen, ketä sä ajattelet, että on samankaltainen kuin sä, sanot olla se kaveri. Me vaan laittaa sille viestiä, sanoa, että haluatko sä hyppää tälleen videopuheluun nykyään, niin kuin haluatko sä hyppää videopuheluun, me voidaan puhua. Ja tälleen se oikeasti toimii nykyään. Että sä vaan laitat ihmiselle netissä viestiä, ja sä niinku tutustunut niiden kanssa. Ja tää on vaan miten nykymaailma toimii. Ja yksi tosi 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 hyvä tapa, mitä sä pystyt tehdä tämän, on liittyä meidän Discord-serveriin. Koska jos sä oot kattonut tätä videoa näin kauan kuin sä oot nyt kattonut, sä et oikeesti oo yhtään samanlainen kuin muut ihmiset. Mä tiedän, sä oot koko sun elämä kuullut, että sä oot jotenkin erikoinen ja tälleen, mutta sä oot oikeesti tosi erilainen näistä muista ihmisistä, ketkä tekee näitä huonoja rutiineja koko ajan. Jos sä oot kattonut näin kauan tällaista videoa, jos mä yritän auttaa sua ja kehittää sun elämää. Joten sä oot todennäköisesti tosi samanlainen kuin muut ihmiset meidän Discord-serverin sisällä, joten liity sinne ja sä pystyt siellä verkostoituun muiden ihmisten kanssa. Ja tilaa kanava. Seuraamaan IGS ja katso tää video tässä, koska tässä mä kerron, miten sä oot keskimääräinen ihminen niistä 5 ihmisistä, kenen kanssa vietit eniten aikaa, joka liittyy tosi paljon tämän päivän teemaan. Ja kiitos, katso tää video.